Oispa jo kesä, niin pääsis johonkin festareille. Mut Tampereellahan järjestetään festarit huhtikuun lopussa, 23.–25. päivä. Mitkä ihmeen festarit? No radiofestarit. Tuon niin mä näytän sulle. Radiofestarit alkaa täällä monitoimitalalla juontajakilpailulla. Täälläkö se juonto tapahtuu? Se tapahtuu Radio Morenin studiolla ja sieltä on sit suora ääni- ja kuvayhteys tänne saliin. Siisti nähdä kuvayhteyskin sieltä suoraan. Ai niin, mä unohdin muuten kertoa, että mä oon tuomarina radiofestareilla. Ai oot? Missä sarjassa? Joo, mä tuomaroin nuorten sarjaa. Se on ihan uusi juttu tänä vuonna radiofestareilla. Mut hei, lähdetään tsiikaan demoteatteri. Mä kerron sulle siellä lisää. No mennään. Toisena päivänä sit jatketaan dokumenttia parissa tää demoteatterissa. Saaks tännekin tulla yleisöä? Joo, totta kai saa tulla. Oikeesti? Kolmantena eli päätöspäivänä on sit kuunnelmakilpailuaika. Näihin festareihin sisältyy niin paljon kaikkea. Miten me oikein pysyy aikataulussa? Netistä näkee kyllä tosi hyvin ne tarkemmat aikataulut. Radiofestivaali.fi. Okei. Radiofestivaali.